Säästöistä, leikkauksista huolimatta yhteiskuntaniminen heppu kyllä kokoaa käsittämättömän rahavuoren ja jakaa sen ehkä byrokratiasta huolimatta enimmäkseen hyvän edistämiseen ja pahan torjuntaan. Ei kai meillä kellään voi olla oikeasti kovia tunteita yhteiskuntanimistä heppua kohtaan. Mutta ainakin jossakin kilpailevassa todellisuudessa ihmeen monilla aikalaisilla, nuorilla ja vanhoilla ja keski-ikäisillä eritoten on otsaa soimata yhteiskuntanimistä heppua etuisuuksien kaventumisesta, rakenteellista vioista tai oman elämän epäonnistumisesta. Kollektiivinen muisti on yllättävän lyhyt. Ei sukupolvien ketjun kuulukaan mennä sillä tavalla, että aina ylistäisimme omaa aikaamme siitä, kun 50 vuotta sitten ja 100 vuotta sitten oli hemmetin paljon vaikeampaa. Unohdus on kyllä mennyt överiksi. Hetki sitten, siis vasta 1900-luvun jälkipuolella alkaneet onnenpotkut mieltyvät meille itsestäänselvyyksiksi ja välttämättömyyksiksi, jota ilman emme missään nimessä voi elää, vaikka ennenkin jotenkin on eletty.